Tervehdys. Minä olen Pekka Kaunismaa, UMAKin lehtori, ja tällä videoluennolla, joka kuuluu johtaminen ja yhteisötaidot opintojaksolle, johdattaminen ja yhteisötaidot järjestöissä opintojaksolle, tarkastellaan järjestöjohtamista, mitä se on ja kuka sitä tekee. Tämä siis päivän aiheena tässä. Ja aloitetaan sillä huomiolla, että järjestöt ovat moninaisuus. Ne ovat monella tapaa moninaisia. Ne ovat moninaisuus siinä mielessä, että ne toimii tavattoman erilaisilla toimialoilla, harrastuksista edunvalvontaan, sosiaali- ja terveysalasta, vapaapalokuntiin, ammattijärjestöihin, urheiluseuroihin. Melkeinpä kaikilla elämän aloilla on järjestöjä. Toiseksi ne ovat moninaisuus kokonsa puolesta. On pieniä järjestöjä, jotka toimivat lähinnä vapaaehtoistoiminnan perusteella, ja toimintakin saattaa olla varsin pienimuotoista. On sitten suurempia järjestöjä, aina suuriin, kymmeniä, jopa satoja tuhansia ihmisiä koskeviin järjestöihin, laaja-alaisiin kokonaisuuksiin, joissa saattaa olla paljon henkilöstöä, vapaaehtoisia, paljon erilaisia toimintalohkoja. Näistä eroista huolimatta järjestöjen johtamisesta voidaan sanoa jotain yleistä, ja sitä yritän nyt tässä vähän tehdä, luoda peruskuvaa siitä, mitä järjestöjen johtamiseen kuuluu. Ja lähdetään eteenpäin sillä huomiolla, että järjestöt ovat sekä yhteisöjä että organisaatioita. Yhteisöjä ne ovat siinä mielessä, että ne perustuvat ihmisten toimintaan, ovat useiden ihmisten, ehkä suurenkin joukon ihmisiä, toimintakokonaisuuksia, joissa ihmiset pyrkivät yhteisiin tavoitteisiin, yhteisiin päämääriin. Yhteisöinä, jotta ihmiset siis toimisivat samansuuntaisesti, saman päämäärän, samojen toimintojen mukaisesti, ne tarvitsevat toiminnan koordinointia, yhteisiä sääntöjä, toimintatapoja, yhteisesti järjestettyä toimintaa. Tässäpä onkin yksi lähde johtamiselle. Jotta järjestö toimisi tavoitteellisesti, on ihmisten toimintaa myös koordinoitava. Toisaalta järjestöt ovat organisaatioita, aivan kuten julkiset organisaatiot ja yrityksetkin. Niillä on päätöksentekotapa, niillä on talous, niillä on monesti henkilöstöä ja niillä on lainsäädännöllinen asema. Ne ovat juridisia henkilöitä. Tässä on toinen lähde johtamiselle. Täytyy olla tapa tehdä päätöksiä, täytyy olla tapoja hallinnoida erilaisia asioita, kuten taloutta, tavoitteen asettelua, suunnittelua, raportointia. Eli erilaisia asioita, jotka organisaatio tekee hallintonsa järjestämiseksi. Siirrytäänpä eteenpäin. Mietitään seuraavaksi, että kuka tai mikä taho johtaa järjestöä, missä se johtaminen sijaitsee. Ja aloitetaan yhdistysdemokratiasta ja lainsäädännöstä. Ja siitä, että kenellä on valta päättää. Ja yhdistyslain mukaanhan valta päättää on yhdistyksen kokouksella. Tämä on jäsendemokratian periaate ja jäsendemokratian lähtökohta. Yhdistyksen kokouksessa yhdistyksen jäsenet siis kokoontuvat sääntöjen määräämällä tavalla ja päättävät keskeisistä asioista. Yhdistyksen kokous ei kuitenkaan tee varsinaisesti johtamistoimintaa, vaikka se päättää siitä. Se lähinnä siis päättää siitä. Ja olennaista on, että se nimittää hallituksen. Yhdistyksen kokouksella on siis kaksi keskeistä tehtävää: päättää hallituksen toiminnasta ja jäsenistä, ja toiseksi
päättää toimintasuunnitelmasta, ja nämä ovat johtamisen perustana. Hallitus siis tekee johtamista. Näin se lainsäädännön mukaan menee, eli hallitus hoitaa yhdistyksen asioita ja siis vastaa siitä, että yhdistystä johdetaan. Sillä on siis operatiivista valtaa toimia ja käytännössä hallitus voikin johtaa koko yhdistyksen toimintaa, ja näin on tavallisesti pienissä vapaaehtoistoiminnallisissa yhdistyksissä. Ei ole erikseen johtajaa, vaan hallitus tekee sen. Siellä saattaa olla sitten määritelty tai toimintakulttuurissa yleisesti, että puheenjohtajalla on merkittävä johtamistehtävä, tai pienellä kokoonpanolla, jota voi kutsua vaikka puheenjohtajistoksi. Tai sitten yhdistys johtaa käytännössä aivan kollektiivina keskustellen keskenään keskeiset asiat. Näin se menee pienissä yhdistyksissä tavallisesti. Suurissa yhdistyksissä tämä kuva lavenee, ja se lavenee varsinkin sellaisissa yhdistyksissä, joilla on toiminnanjohtaja, siis toimihenkilö, usein palkattu toimihenkilö, toiminnanjohtaja, joka tekee käytännössä merkittävän osan operatiivisesta johtamisesta, toimeenpanevasta johtamisesta. Silloin voidaan puhua jaetusta johtajuudesta. Hallituksella on johtamisrooli, jota se ei voi täysin delegoida toiminnanjohtajalle, mutta toiminnanjohtajalla saattaa olla laajat valtuudet, laajat ja ulos kirjoitetutkin valtuudet johtaa käytännön toimintaa. Toiminnanjohtaja on siis toimihenkilö, jonka tehtävänä on tehdä johtamistoimintaa, ja käytännössä tämä tarkoittaa esimerkiksi talouden johtamista, henkilöstön johtamista, viestinnän johtamista, itse niin kuin yhdistyksen toiminnan substanssin johtamista ja niin poispäin. Muistetaan kuitenkin se, että periaatteessa toiminnanjohtajan valta on peräisin yhdistyksen muodollisesta päätöksentekorakenteesta, jossa jäsenten yhdistyksen kokouksen päättämistä asiakirjoista, toimintasuunnitelmasta ja talousarviosta ja sitten hallituksen antamista tehtävistä koostuu toiminnanjohtajan tehtävä. Nythän on hallituksen päättämistä asioista, niin hallituksella saattaa olla esimerkiksi pysyvä asiakirja, vaikkapa johtosääntö, jossa määritellään toiminnanjohtajan tehtävä ja myös hallituksen tehtävät. Toimintakulttuurit eroavat ja toimintatavat eroavat, mutta näin se menee kuitenkin käytännössä niissä yhdistyksissä, joissa on toiminnanjohtaja. Ja mitä se järjestön johtaminen on? Käsitelläänpäs hieman tätä ja aloitetaan tämän näkökulman rakentaminen siitä, että yhdistyksellä on tehtävänsä, siis yhdistyksen tehtävät on yleensä, tai siis on kirjattu väljemmin tai tarkemmin yhdistyksen sääntöihin, joista löytyy niin sanottu tarkoituspykälä. Esimerkiksi liikuntaseuralla voi olla tehtävä edistää jotakin liikuntalajia paikkakunnalla X. Otetaan tämä esimerkki. Otetaan vielä vähän tarkempi esimerkki, jotta asia kuvainollistuu. On liikuntaseura, jonka ydin on pelata pesäpalloa paikkakunnalla X tai edistää pesäpalloon liittyvää harraste- ja kilpailutoimintaa. No niin, katsotaan sitten johtamiseen takaisin. Ja nyt tästä kun ajatellaan pesisseuraa, niin on luonnollista ajatella, että itse
pesikseen liittyvät asiat ovat yksi johtamisen alue tai johtamisen tehtäväkenttään kuuluva asia. Sanon tämän vähän abstraktimmin, että johdetaan sitä substanssia, pesäpalloa ja sen pelaamista ja harrastamista ja tähän liittyviä asioita. Käytännössä ne asiat voivat olla hyvin monenlaisia. Eli PESIS-esimerkissä voi ajatella, että pitää olla harrastajia, heitä täytyy koordinoida, motivoida, pitää olla valmentajia, jotka ymmärtävät pesäpallon päälle, pitää olla välineitä, kenttiä, olosuhteita, joissa harrastusta voi edistää, pitää olla muita joukkueita, joita vastaan pelata ja näin poispäin. Paljon tämmöinen toiminta vaatii johtamista, sitä, että kaikki tulee hoidettua ja asiat menevät eteenpäin. Sitten mennään eteenpäin. Tässä ei ole vielä kaikki. Toinen hyvin keskeinen johtamisalue on se, että yhdistys toimii ei pelkästään yhteisönä, vaan organisaationa. Eli yhdistyksen hallinnon johtaminen. Siihen kuuluu se, että yhdistyksessä tehdään päätöksiä, kuten niitä pitää tehdä. Jostain ajatuksesta tulee päätös, kun sen tekee oikea taho ja sillä on yhteisesti sitovaa voimaa sillä ajatuksella tai aikeella. Käytännössähän tämä menee siis yhdistyksessä sillä tavalla, että päätöksenteko rakentuu yhdistysdemokratian mukaisesti siitä, että yhdistyksen kokous päättää toimintasuunnitelmasta ja talousarviosta, sitten toisaalta toimintavuoden jälkeen toimintakertomuksesta ja tilinpäätöksestä. Ja toimintasuunnitelmaan on kirjattu toivon mukaan kaikki olennaiset asiat, miten vuosi menee ja mitä siellä tapahtuu. Ja tähän asiakirjaan, toimintasuunnitelmaan ja talousarvion operatiivinen johtaminen perustuukin. Sitten nämä operatiiviset toimijat toteuttavat sitä, hallitus ja toiminnanjohtaja, jos sellainen on. Ja niiden tehtävä on sitten käytännössä muuttaa toimintasuunnitelma käytännön päätöksenteoksi vuoden varrella. Ja tähän liittyy sitten se, että myös talous järjestetään asianmukaisella tavalla, siis tuloja toteutuu suunnitellusti tai ainakin sinne päin, menot sama juttu. Sitten jos yhdistyksellä on henkilöstöä, siitä tulee yksi asia, henkilöstön johtaminen, että henkilöstö ohjataan tekemään oikeita asioita riittävällä työajalla, että erilaiset työnantajan lakisääteiset velvoitteet toimii, on asianmukainen esihenkilötoiminta ja muu sellainen, joka saa henkilöstön toimimaan yhdistyksen eteen määrätietoisesti ja sitten, että henkilöstöä myös kohdellaan lainsäädännön työehtosopimusten ja työsopimusten mukaisella tavalla. Ja mennäänpä eteenpäin ja vähän nopeammalla kelauksella johtamisen erilaisia alueita. Tässä lähinnä todeten niitä. Yhdistyksille ehkä hyvin ominaista on, että yhdistyksillä on vapaaehtoisia. Kaikilla niitä ei ole, mutta monilla on vapaaehtoistoimijoita ja näiden toimijoiden ja heidän toimintansa johtaminen on yksi osa-alue. Ajatellaanpa vaikkapa PESIS-esimerkkiä, varmasti melkein kaikki pesäpalloseurat perustuvat siihen, että siellä on aktiivisia
aktiivisia vapaaehtoisia tekemässä valmennustoimintaa, ehkä järjestämässä ottelutapahtumia ja muuta sellaista. Sitten tässä on lista muita johtamisen lajeja. Tässä ei mennä nyt sen syvemmälle kuin totean, että viestinnän johtaminen on oma alueensa, markkinoinnin johtaminen, varainkeruun johtaminen, verkostojen johtaminen ja palvelutoiminnan johtaminen, joka saattaa olla todella suuri asia sellaisissa järjestöissä, joissa palvelutoimintaa esimerkiksi markkinoilla tapahtuvaa tai kuntien ulkoistamaa toimintaa on mittavassa määrin, niin kyllähän siinä johdettavaa varmasti riittää. Näin ollaan vähän kartoitettu, että mitä johtaminen on. Muutama seikka vielä lopuksi. Eli joissakin järjestöissä vaikuttaminen on tärkeä asia. Voi sanoa, että on siis erikseen vaikuttamiseen tähtääviä järjestöjä, mutta monilla sellaisillakin järjestöillä, joissa se ei ole aivan kärjessä, se on kuitenkin tärkeä asia. Vaikuttamisen johtaminen siis on yksi asia, miten vaikutetaan, kehen vaikutetaan, millä tavoilla, millä välineillä, millä välityksellä vaikutetaan esimerkiksi kansalaisten mielipiteeseen, kunnalliseen päätöksentekoon tai hyvinvointialueiden päätöksentekoon tai valtion tekemään, eduskunnan tekemään lainsäädäntöön. Miten tämä tapahtuu? Sekin vaatii johtamista. Ja viimeisenä lyhyenä nostona todettakoon sitten strateginen johtaminen, johon tällä opintojaksolla mennään sitten vielä vähän syvemmälle, kuten näin muihinkin asioihin. Tässä on ollut katsaus johtamisen moniin lokeroihin, lyhyt katsaus. Eli vielä nostan esille se, että johtaminen ei ole vain sitä, että johtaja tekee mitä haluaa, vaan se perustuu asiakirjoihin. Se perustuu yhdistysdemokratiaan ja se perustuu myös jaettuun johtamiseen. Hallituksella on johtamistehtävä silloinkin, kun on erikseen toiminnanjohtaja. Ja sitten on siis asiakirjoja, säännöt, toimintasuunnitelma, ehkä muita asiakirjoja, strategioita, johtosääntöjä ja näin poispäin. Sieltä johtaminen rakentuu, mutta itse johtaminen on ihmisten toimintaa näihin perustuen. Kiitoksia.